kaikille mun katsojille YouTuben puolelle. Tosiaankin mun nimi on Kulttuurikka ja tervetuloa mun videon pariin. Tosiaankin tässä videossa mä haluaisin kertoa teille muutaman asian ja antaa teille vähän infoa. Eli siis mä en oo tulossa YouTubeen takas. Tää ei oo mikään comeback-video. Tää ei oo mikään hate-video. Mun ei tarkoitus tehdä kenestäkään hate-videota tai sanoa kenestäkään mitään pahaa tässä videossa. Mutta kuitenkin, mennään suoraan asiaan. Silloin 2,5 kuukautta sitten mä lopetin YouTubettamisen kulttuurikkana. Kyllä, koska mulla meni motivaatio. Mä kuvasin 6 videota päivässä ja uppasin yli puolet niistä YouTubeen. Siinä meni mulla tosiaankin voimat ja motivaatio. Ja sitten mä pidin viikon tauon ja sitten mä kelasin, että jatketaan taas YouTubeen. Mut sitten ei. Mulla hiipui moti. Loppujen lopuksi mä lopetin kokonaan YouTubettamisen. Mä jätin mun kanavan silti sinne. Sen jälkeen mä aloin Jaakon kanssa puhuttaa Skypessä ja pelaa CS. Ja sit sen jälkeen Jaakko ja minä saatiin päähämme se, että skämmitään tää yksi tyyppi. Me skämmättiin yksi puukko. Sit sen jälkeen kaikki sai siitä tiedon. Ja sit tuli jotain hatevideoita YouTubeen. Sen jälkeen mun maine meni. Sit sen jälkeen Jaakko ja minä saatiin päähän se, että niinku aloitetaan tekemään sinne mun YouTube-kanavalle pilavideoita, että sinne tulisi paljon dislikejä ja me saatais sitä kautta rahaa. Se oli mun mielestä tosi tyhmä idea, Jaakon mielestä se oli tosi hyvä idea ja pidemmittä puheitta se idea oli Jaakon. Teidän ei ole pakko uskoa mua, tää ei oo mikään hatevideo kenestäkään. Te voitte ihan helposti uskoa Jaakkoa, kun se onnistuu puhumaan teidät yli sun muuta vastaavaa. Teidän ei ole pakko uskoa mua, mut joo, kuitenkin. Jos mä sanon jotain tämmöstä, niin yleensä se on totta. Tai no, puolet. Koska mä oon tosi usein aloittanut YouTuben uudelleen. Mä oon lopettanut YouTubemisen, mä oon alkanut skämmää, mä oon lopettanut skämmää, mä oon alkanut skämmää, mä oon lopettanut skämmäämisen, sun muuta vastaavaa. Ja se menee jo yli. Skämmääminen on oikeesti old schoolia jo. Siis ihan oikeesti. Siis niinku, te moni kuvittelette, että mä oon hyvä skämmää, mä oon tosi superhyvä ja mä onnistun skämmää ihmisiä ja mä saan joka päivä tonneittain rahaa ja sun muuta vastaan, mut ei. Skämmääminen ei ole todellakaan helppoa. Mä käytin silloin, kun mä skämmäsin sen yhden tyypin, mä käytin siihenkin skämmiin 5 tuntia. Ja mä oikeesti käytin aina voimia skämmäämiseen ja sun muuta vastaavaa. Ja oikeesti se oli tosi vaikeeta, mä joudun ylipuhun ne sun muuta vastaavaa. Ja loppujen lopuksi mä sainkin ne puukot. Sitäkään mä en jaksanut enää. Ja joo, mä en oo ehkä kuukautta enää skämminyt ketään, koska mä oon pelannut Hisiä, CS, Runescapea, kattonut striimejä, kattonut YouTube-videoja, kattonut Popcorn Timeista leffaa, sun muuta vastaavaa. Et niinku, en mä itse asiassa oo tehnyt mitään siitä lähtien, kun mä lopetin YouTubettamisen. Ja joo. Tosiaankin, jotkut vielä yhä edelleen tekee tänne jotain videoita musta, jotain hatevideoita, vaikka siitä onkin jo pari kuukautta. Et niinku sitä mä en ymmärrä, että miten ihmiset vaan jaksaa. Ja mikä teidän perseet oikeesti kutittaa, että mitä mä haluan tehdä mun omalla elämälläni. Niinku, ette te voi mun elämään mitenkään puuttuu. Mä saan itse päättää, mitä mä haluan tehdä mun omalla elämälläni. Jouduks mä vankilaa? Tuuks mä skämmätty paljon ihmisiä, sun muuta vastaavaa? Se on mun ihan oma asia. Ja nytkin kun mä ajattelen niitä, mitä mä oon tehnyt kaikkea, niin se on oikeesti ollut tosi tyhmää. Ja mä en oo siitä paljon paskaakaan loppujen lopuksi hyötynyt. Enkä itse asiassa sano mitään paskaakaan silleen hirveästi niskaa. Mut kuitenkin, tätä mä en ymmärrä. Et miten te vaan jaksatte tehdä näitä videoita yhä tänne? Kuka tyhmä tulee omalla nimellään skämmäämään tyyppejä? En ainakaan mä kertoisin väärät henkilötunnukset ja nää, jos mä skämmäisin jotain, tai sitten mä en kertoisi itsestäni paskaakaan sille, tai kusettaisin kaiken musta sille, ketä mä oon yrittämässä skämmää. Et niinku Fujitsu FX, musta tuntuu, että se on itse tehnyt tän käyttäjän mun nimillä, ja sit se on sen jälkeen tullut kommentoimaan se oma video, ja sit heti sen jälkeen se on kirjoitunut siltä käyttäjältä ulos, ja tullut kommentoimaan sillä sen omalla Motion Designer-kanavalla siihen kommenttiin sitten, että hei Kulttuurikka, emme tuohon skämmiin. Sitten se on laittanut YouTubeen tämmösen videon, missä on vajaa 5 tykkäystä. Siis ihan oikeasti. Tännekin on joku tullut Subets PvP nimis. Kuka oikeasti jaksaa? Mä en skämmäis kenenkään YouTuben nimellä ketään. Koska aina ne, ketä mä yritän skämmään, niin
mä menen niitten kapuus kypään. Totta kai ne tunnistais mun äänen, jos mä ois joku subetsi tai jotain. Mut ei, kun mä en oo subetsi, niin totta kai ne heti tajuu, että mä yritän skämmää niitä. Ja sitten no itseasiassa tämä. Tämä oli ainoa video Tepolta, mistä mä todellakin tykkäsin. Mä arvostin tätä todella paljon, että se teki tämän videon, mutta mä en ymmärrä mitä se haki tällä videolla takaa. Ehkä se halus vaan niin saada tämän Blefyn Dime PvP mainen paskaksi. Kuten se on aina yleensä pilannut muiden mainita. Mitä? Mikä tää video on? Nike-sponsori, okei. Okay. Ja sit muutenkin täällä on monia kanavia musta ja Kulttuurikan Facebook. Taisi olla ykköstä ja kakkosluokalla silloin tossa. En kukaan ei tuota tietäis. Turhaa omaa aikaa tuhlaa tohon. Ja sit on täällä muitkin hatevideoja ihan sikana ja sun muuta vastaavaa. Et niinku... Nyt te tavallaan saatte olla silleen, että ui Jukra, tunnustiks toi kaiken? Niin joo, todellakin. Koska ei siinä oo mitään järkeä enää olla mun silleen, että joo mä en oo skämminyt ketään. En kukaan uskois sitä oikeesti. Ehkä silloin ihan alkukertoina jotkut usko sitä, mut en tiedä uskoko enää. No niin, vaikka vaan kaikille mun kattoille sinne YouTuben puolelle tosiaankin ensinnäkin, tää video on tehty mun nimellä NS, tai niinku Kulttuurikka. Sitten mä voisin tehdä ilmoituksen tekijänoikeus. Tässä on käytetty mun ääntä ilman mun lupaa, mä voisin siitäkin tehdä jotain. Tässä ollaan esitetty, mä voisin siitäkin tehdä jotain. Siis te pikkuhiljaa menette paljon säälittävämmän puolelle, mitä mä menin mun skämmeilläni, mitkä mä tosin lopetin. En tiedä lopetinko lopullisesti, mut joo. Tätä mä en ymmärrä. Miksi te jaksatte niinku tehdä näitä vieläkin? Ei siinä oo mitään järkeä, ette te hyödy siitä mitään. Ehkä te onnistutte niinku pikemminkin varoittamaan ihmisiä tälleen, että älkää menkö skämmeihin, mut niinku, ette tästä mitään omaa hyötyykään sen enempää saa, et niinku, en vaan ymmärrä. Mut niinku, tässä videossa mä tavallaan haluan pikemminkin kiittää Teppoa, että se teki tän videon, ja Maano. Mitä muuten siitä sano? Ei mitään hateen liittymää, mut kiitos kuitenkin Maanollekin, että se on pitänyt kultasuonen päällä vieläkin. Mä kävin siellä muutama päivä sitten. Ja joo, mä en oo aloittamassa YouTubea uudelleen, jos te sitä kuvittelette, kun mä alan tunteille tässä videolla. Mut kuitenkin, tämmönen video, ja hei, mä kysyn vielä teiltä, että onks teillä mitään todisteita, että mä oon muiden nimillä skämmäillyt? Onks teillä mitään Steam-kuvia, tradeista sun muita vastaavaa? Ja joo, jos on teillä niinku ne Steamit vielä tallella, missä mä oon skämminyt muka Subetsin nimellä, linkatkaapa ne Steamit tähän, niin mä katon, että onko se mun oma Steam, ja mä katon ne edelliset nimet sieltä, niin mä tiedän kuka se oikeesti on sen Steamin omistaja. Ja joo, antakaa mulle todisteita mun skämmeistä mukamassa, jos teillä mukaan jotain semmosia on, ja et mä oon mukaan oikeesti skämminyt mun omalla nimellä. Ei teillä oo mitään todisteita tavallaan. Ne on ihan pieniä todisteita mukamas, eikä edes oikeeta. Mut joo, mä menen viettää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta teille kaikille kanssa. Ei mulla muuta. Sois. Moro.